tuohon se pieni kontakti tuohon loppuun aina noissa tilanteissa. Puttu helvetissä se, että tullaan kylkeä niin kuin. Niin, niin. Mulla on jo kahdekas vierailijuoksena. Kun sit tulee sekin, että sit sen jälkeen tietää... Niin. Kun sit sen jälkeen tietää pitää pää ylhäällä aina, se vastustaja. Joo, pari kertaa kun tulee kylkeen puhtaasti, niin, niin sit on paljon helpompi puolustaa, kun niin jo. Hyökkää joita vähän varovaa. Tuomari pelkää vaan edes. Kokenut tuomari. Hyvä oli Torsti. Nyt oli hyvä. Nyt tajo. Moro. Tulee, joo, hyvin mahtuu. Paine! Pitäisikö se pyytää tänne? Ei tiiäks ehtinyt oikein edes vielä, ei ollut vielä ihan tässä näin messis. Oliko se syöttö, huono syöttö alaspäin, hidas syöttö alaspäin vai oliko se ylöspäin syöttö, niin pitää syöttö suoraan kaverin jalkaan, että kimpasi. Kato tuomari paitsio siit! Kato tuomari paitsio! Kato paitsi! Mä luulen, että se on meidän seuraava peli. Mä mielestä joku sanoi äsken. Joo. Nyt on hyvä näköinen. Hyvin, hyvin otti. Hyvä liiga oli. Sitten on jossain tilaa ja paljon. Jos vaan sais, tiputtaa pakille tai topparia ja toppari. Sitäkin on niin saatana vaikea muuttaa.
yhdessä kaismatsissa. Niin jo. Se on semmoinen niinku vakio, että siellä on sitten toppari alla auttamassa. Mm. Sinne uskalla. Oi oi! Ne vedot puuttuu. Aina. Vähän tähän lahden. Hyvä Torsti! Uo kenttä! Väi Juhani! Maali motku! Mä Torsti! Hei, nyt oli vähän laiska verkkaaminen! Mä Lauri! Kun se vihelsi. Niin, mutta kai... Pidä Tommi siellä leveänä vaan! Oliks laamassa? Niin joo, joo. Tommi! Oi! Hienoa! Se meni turha sumppu. Hyvä Lauri! Me voitetaan tämän pelin. Käsi! Mitä? Me voitetaan tämän pelin, mä tiedän. Paitsio! Kato Juha vasen! Hyvä peli toppari parilla. Oho. Suoraan selkeä. Joo. Kato Jari Siitsit, jos nousee. Seuraa se. Hyvä Juho! Hienoo! Hyvin jätti. Hyvin hienosti suojassa. Hyvä Joni! Oi. Mitä hel... Häh? Ja siis mä luulen, että toi vihelsi ton äijän, kun se tuli Tommin päälle. Joo. Tää oli mielenkiintoinen. Joo, mä luulin, että se vihelis noil ton noin, että me saatais vapari, mut... mielenkiintoinen ratkaisu, joku mut sana.
Jari! Jari, tuolla noin! Vähenkka. Yes, hyvä. Lähti kova. Hyvä Juhani! Lähti! Saksukku, eikä saa piästä. Hyvä oli! Hieno! Tähän maaliin.